Moi! Tervetuloa ensimmäistä kertaa Kime for Kids videoklippilähetykseen. Ja ideana tässä on ollut, että mä teen näitä muutamia tämmöisiä ennen kuin kausi loppuu. Ja tuon esille vieraita, jotka oli viime kesänä golf-tapahtumassa tai tulee olemaan siellä ensi kesänä. Että tämmöisiä hauskoja juttuja yritän tästä vääntää. Ja ensimmäisenä vieraana tässä on hyvä ystäväni Scott. Welcome, Scott. Thank you very much. How's the season going so far? The season's going great. We're top of the East right now and looking forward to playoffs. Eli meillä menee hyvin tällä hetkellä ja ollaan Itälohkon kärkijoukkue ja pientä vuoristorataa ollut, mutta kyllä se tästä. Ja painotti tuohon loppuun vielä, että hän on ylivoimaisesti meidän joukkueen paras pelaaja. How was the golf tournament last summer? The golf tournament was great. We had a lot of fun. Had a couple beers. It was all for a great charity, and the weather was unbelievable. The city was great, and was just happy to be there for a great cause, Kime for Kids. Lyhyesti käännettynä se oli siis upea tapahtuma ja ei ole ikinä ollut paremmassa tapahtumassa mukana. As a partner owner of Kalpa, what do you think Kalpa's played so far? Kalpa's had a strong season. We're looking forward to the playoffs here. Next week's going to be a big series for us, and last year was great, and this year we're hoping for a championship. Elikkä omistajana Scott oli erittäin tyytyväinen Kalpan pelaamiseen tänä vuonna ja toivottavasti hyvät pelit jatkuu tässä. Ja tähän loppuun Scott halusi välttämättä toivottaa suomeksi onnea Kalpalle tuleviin koitoksiin ja annetaan hänen lukea paperista, kun se ei kuitenkaan onnistu muuten. Haluan toivottaa Kalpalle onnea playoffs ja tuokka Pioka Kuopio. Kiitos. Eli luen tämän varmuuden vuoksi vielä suomeksi. Haluan toivottaa Kalpalle onnea playoffs ja tuokaa poika kotiin Kuopioon. Kiitos. Eli tämmönen tää ja palataan muutamien viikkojen päästä uudelle asiaan. Moi!